Hei! Olen Jari Tapani Robokeskus Oy:stä ja Innohoidosta. Työpaikoilla istutaan tänä päivänä aivan liian paljon. Innohoidolla on ratkaisu tähän asiaan. Tämä säädettävä työtaso. Tämän ergotason avulla voit tehdä töitäsi seisten tai istuen. Itse esimerkiksi käytän tätä työtasoa aamupäivät yläasennossa, iltapäivällä painan sen pöydän pintaan. Miksi tällainen säädettävä työtaso? Se on edullinen. Se saa säädettyä jokaiselle ihmiselle sopivalle korkeudelle. Näytän tässä kuinka tämä toimii. Eli käytännössä lukitussalvat avataan ja painetaan pöytätaso sopivaan korkeuteen. Tämä on kestävä ratkaisu. Ei tarvitse viedä vanhoja konttoripöytiä kaatopaikalle. Eli tämä on ekologinen myöskin. Itse olen käyttänyt nyt tätä ergotasoa 3 viikkoa, enkä luopuisi tästä. Tilaa sinäkin nyt omasi. Ennakkotilaajan etuhinta on 199 €. Normaali hinta työtasolle tulee olemaan 249 €. Pöytä on toimiva ja kätevä. Sen avulla pysyy virkeänä koko päivän. Tilaa omasi nyt heti.